ihmeellistä, kummallista ja no ihan sama vaikka nyt no ihmeellistä, kummallista ja vaikka no ihan sama vaikka leikkeistä päivää ja mun nimi on I'm a Gamer ja tänään olisi aika vähän kuvailla teillekin Minecraftia, eli mä ajattelin, että me voitais tehdä meille oma maa tänne. Sitten keksää sille joku nimi vaikka nyt 00. Ja siis me tehdään survival let's play tänne. Ja mä pidän totta kai nämä mobit päällä. Mä saan tosiaan siirrellä ne, mutta huijauskomentoja mä en sais käyttää. Kas niin, tästä tulee kiva Minecraft-pelailu. Sarjajuttu, homma. Niin. Elikkäs mä en siis mitä helvettiä mä täällä puhun? Siis en jotain. Oikeesti mä muistan enää mitä mun piti sanoa. No en sitten muista. Ehdottakaa tuolla kommenteissa, että miten tai mitä haluatte nähdä, niin jos mä saan 5 likeä, niin mä voin, no 5 likeä, se on varmaan, no 5 likeä, no 5-3 likeä, niin jos me saadaan tällä videolla, katsotaan vasta mun aloitusvideolla, mä en mitään hirveä 50 likeä voi tästä pyytää. Elikkäs, jos me saadaan sen verran, niin mä lupaan tehdä jonkunlaista spesiaalivideota. Niin, ei oo mitään aikaa, mutta kunhan tulee edes sellainen. Mä tällä hetkellä teen tai profiilikuvan hankin tänne kanavalle. Että joo, mutta tästä tulee vaan tällainen perus, että mä puhun tässä videossa ja niin. Perusjuttua. Voitais laittaa kommentteja videon kuvaukseen. Ja oikein mukavasti tilaisitte. Mä en edes tee ilmoitusvideo mun kanavalla. Mä heti eka juttu mitä mä teen on, että mä aloitan tekemään vaan niinku jotain. Ihan randomilla teen vaan jotain. Ja niin, että kyllä mä suunnittelin sit videota joku puoli tuntia. Että mitä mä voisin tehdä. Sitten mä että hei, pitäis kuvaa Minecraftia. Niin. Joo. Sitten mä ajattelin, että mä kuvaan Minecraft Let's Playn teille. Niin, että toivottavasti pidätte tästä pelailusta. Ja niin. 500 kertaa niin. Anteeksi, mun äänenlaatu on huono ja mä yritän hankkia itselleni tällä hetkellä mikkiä, mutta mä en keksi mitään hyvää mistään kaupasta, mitä mä voisin ostaa. Joten jos te haluatte ehdottaa mulle hyvää mikkiä, niin kirjoittakaa ihmeessä tuonne kommentteihin ja mistä sellaisen saa. Niin mä voin koittaa hankkia sellaista. Mikrofonia. Että joo. Mä alan tässä hakkaamaan tätä näin puolesta. Pitäisikö mun tehdä taloa? Te saatte... Mä en tiedä teekö sitä vielä tässä videossa, mutta... Te saatte ihan itse ehdottaa. Ihan itse saa tehdä. Joo, ihan itse. Mä en teidän päätöspäätä. Te saatte kirjoittaa tuonne kommentteihin, että haluatteko että teekö mä maan alle vai puun päälle vai minne mä teen kodin. Te päätätte. Kyllä. Ja mä teen nyt vaan puumiekan, koska ei oo tarpeeksi kiveä. Enkä mä jaksa käydä sitä hakkaamassa sieltä. Nyt mennään etsimään pari lammasta. Jos saatais samalla vähän ruokaa ja sitten sellaista. Mä vasta siis... Tai mä katson tätä kuvauslaatua, että toivottavasti tää lakaisi teille hirveästi, koska mulle ei tällä hetkellä lakaa yhtään. Sieltä löytyy 3 lammasta, että me saadaan heti sänky. Juokse nyt saatana. Sairaan nopee. Se vaan juoksee.
Ja sit se on jo mennyt ihan saatanasta pakoon. Mutta sitä kivimiekkaa. Onks mulla tätä crafting tabaa? Tässä näin. Sänky ja miekka. Nyt meillä on varmaan kaikki niinku saastavat, mitä mä niinku näin aluksi tarvitaan. Minun voisi lähteä mainailemaan. Mä oon siis tosi huono pärjäilee pahisten kanssa. Eli mobit on mulla niinku ihan toinen maailma. Mä oon tosi huono niitten kanssa. Jos niitten kanssa pitää tapella, niin syyttäkää mun sielua siitä. Eli voitte laittaa tai alkaa rakea vaan mulle kommenteissa kiehtomaan mulle. Koska mä oon huono mobien kanssa. Ja jos nyt tulee nyt luola, niin mä varmaan tulen sinne kuolemaan. Elikkä niin. Tosi kiva. Jep. Kiva. No nyt. Ja mä sanoin, että mulla on kaikki tavarat. Mulla on kivimiekka ja toi kivikirves. Mulla ei ollut vielä ei hakkua. Eikä myöskään tai mulla ei ollut hakkua eikä lapioa sillä. Se olisi muuten kivimiekka ja toi kivi, sanoinko mä kirves? Vai sanoinko mä lapio? No joka tapauksessa oli kivimiekka ja kivikirves, mitä mulla oli. Ei siis ollut sen enempää niinku mitä jos täältä ei nyt löydy mitä, sit mä menen kaivelee sinne ihan maan alle. Joo. Nyt tuli pieni lakipiikki. Siinä on heti ironi. Sanot tulee tarpeeksi. Jes. Täällä on aika paljonkin ironia. Näköjään. Se mua ärsyttää. No ei mua kyllä ärsyttää tällä hetkellä mikä, mutta kuitenkin. Miksi mua ärsyttää, kun ei mua ärsytä yhtään mikään tällä hetkellä. En tajua tätä niinku mitä mä teen täällä. Mä arvasin niin, että redstone, what the fuck? Redstone. No kyllä mä tiedän, että tässä on redstone, mutta kuitenkin. Yes. Löytyi jotain uutta tästä tänne. Tehdään uuni. Näin. Koska tarvitaan. Ei ole kiva ahdas tilata. Siinä on nyt mun poltettavat tavarat. Se ei kyllä todellakaan riitä 3 ironiin, mutta kuitenkin nyt laitan noita. Mä jatkan tästä vähän kaivelua. Nyt mä jatkan tästä vähän kaivelua. Mitä mä puhun oikeesti? Löytyykö vielä kultaa? Kuitenkin tulee joku timantti. 2 kultaa. Mulla sit ehkä jossain vaiheessa onnekin tulee timantti. Katson tästä näin, koska tässä on joku orepaikka. Eli silloin kun on orepaikka, niin sellainen vinkki, että kun siinä on paljon oreja, niin se merkkaa sen, että te voitte, että siellä yleensä löytyy vieressäkin jotain lisää. Niin kun mäkin löysin tosta just kultaa noitten redstone-toneiden vierestä. Eli kannattaa tätä vinkkiä käyttää. Kato, se ei mulla mennyt 1 puu. What? Ja oliko siinä 3? Sanokais näitte meinaan, mä en nähnyt. Mennään muutas hakkaamaan näitä muita tavaroita täältä.
tulee aika reilusta, että olisi vielä soihtuikaa täällä. Valoa maailmaan. Mä taidan saada hei armoreita. No ne kultatavarat on niin ne ei kestä yhtään. Ainakaan silloin kun mä niitä oon käyttänyt, niin mulla ei oo kestänyt yhtään. Kultatavarat, ne on heti mennyt ihan rikki. Ja niin. Muutama vähän kun kaivat tuolla kultahakulla, niin se on jo rikki. Et se on kulunut ja niin. Tai ei me taideta enää tänne tullakaan. Mun pitää pian lopettaa tätä videoa. Niin. Mä nyt tässä tätä kuvailen. Että niin. Saatiin ainakin ihan hyvää tavaraa täältä. Et ei mikään huono juttu, että löytyy ainakin kultaa ja redstone. No 30 redstone, aika hyvä. Elikkäs me saadaan sitten, en mä tiedä mitä me niillä redstoneilla tehdään. Ja ihan sama se mulla oikeastaan on, mitä me niillä tehdään. Te saatte ilmoittaa, että tehdäänkö me ansa tai mikä me sillä tehdään vai joku ovisysteemi tai ihan sama mulla. Niin, saatte ilmoittaa kommenteissa senkin. 5 tai 3 likeä kun saadaan siis tällä videolla, mä lupaan tehdä jotain spesiaalia. Jotain vähän hienompaa. Ei mitään perus noobipaskaa vai jotain vähän edes parempaa. Saatte sitten myöskin itse ehdottaa sen tuolla kommenteissa. Niin. Voitais vielä tästä jotain nappailla ennen kuin lopetan videon. Tää videolla tässä näin. Muista pansta likeä ja tilaa, tykkää, kommentoi. Ehdottomasti tee ihan mikä niistä haluat. Jos dislikaat, niin häistä vittu!